jännä kakka tuli yöllä housuun. Mutta ei mieli, kun harjoittelu liian tosissaan. Kiipeili jo korkeille vuorille. Ei tuu lunta. 2,5 tuntia nukuttu. Kahvia, tupakkaa. Kuuluisa kakanirrotus käynnissä. Ei tarvitsis ehkä matkalle vääntää housuun. Pikkuhiljaa venytellään, herätellään jengi ylös. Huomenta. Neljä minuuttia lähtö, vika klippi. Tästä eteenpäin kaikki, mitä julkaistaan tänään. Täyttä sporttipornoa kaikille teille pikkusille hikisen nassun tuijottelijoille. Ei muut kuin Vaarojen maratoni 2013 starttialueelle ja menoksi. About 17 kilsaa tultu. Nyt on vesistöylitys. Meitsi uiton. Mitä veneet tarvitsee? Hyvä viisot. Tavoin aikaa päästiin. Kaikki aikaisemmat joustuivat. Mun pitää olla paljonkin lentiä kuin tällä. Hyvä etu! Siitä kulman takana maali. Hyvä etu! Nyt tulee kompi! Naisten 15 kilometrin voittaja. Ajalla 1.14.54. Eli noin 5 minuuttia. Viiden minuutin keulalla on Sampa-ryhmän Aulikki Leivo. Onneksi olkoon. Miltä tuntuu? Kaikki hyvältä. Ollaan menty 31.356 kilsaa. Kohta pitäis päästä juomapisteelle. Maasto on aika mielenkiintoista. Ei paljon pysty. Maisemi Chiga pitää tulla uudestaan. Katteleen ne. Energia on ihan vitusti. Ei se mitään. Maali mennään. Jaloissa on vähän nihkeä fiilis, mut ei kipu, ei jallu. Viimeinen 12 kilsa. Niistä viimeistä 3. Aika jyrkkää nousua. Tällaista se on. Kyllä tää siistiä. Kohti helpottaa, kohti helpottaa. Hyvä passi. 50 metriä enää. Tässä loi. Viimeen satana enää. Tule. Mene vaan. Mene. Juokse. Ollaan maalis. Siellä se häämöttää. Mitkä fiilikset? Hyvät. Helvetti. 43 kilsaa. Maastojuoksumaratoni. On sit maalis. Vähän sanoin, että se on helppoa. Ollaan palauduttu hieman, käyty vähän tankkaa ruokaa. Fiilikset on aika raukeet. Meni hyvin. Harmittaa. Jalat ei oikein pelannu. Ois voinut treenaa. Tosi lahjattomat treenaa. Meni läpi muutenkin. Tiukka oli loppuun asti. Sauna lämmi. Ei kai muut. Elossa. Tää on kiva, ensi vuonna uudestaan. I am the champion!